Hyvinhän ne sieltä irtaa nyt. Yksi ei. Tuossa tavannasta ollenkaan. Helvissi! Siellä on niinku yksi ruuvi, joka on kunnolla kiinni. Muut oli ihan löysällä. Tää on hyvä kun tää käsijarru. Nee. Noniin. Huhhuh. Vittu kun hakkaa sydän täysin. Jää tommosesta. Nyt vaan helvettiin se rengas. Laitetaan tuot pois. Eiku mulla on kuuma. Kuuma. Tässä on uusi rengas siihen. Hyvin on pintaa. Tästä ottais vaan ne nahkat pois. Sitten tunkki alas sieltä ja nyt siinä on uusi rengas ja tässä on uusi rengas. Kyllä. Se on nyt niinku siinä. Mä tiedän, että tässä on jatkumassa. On. On. Totta kai.